No niin, tervetuloa jälleen kerran sijoituskästijaksoon ja tällä puolella Zoomia, Helsinkiä, sijoittajavaltakuntaa, en tiedä, Kevin van Dessel. Eiköhän se Kevin jo riitä toi. No niin, tervetuloa munkin puolesta tällä puolella Zoomia, Teemu Liila, ja mulla on taas kerran ollut jaksossa vähän niin kuin ääni mennyt, tai toisaalta niin kuin Kevin joskus sanoi, että ilmeisesti mulla pitäisi aina olla ääni mennyt, että se kuulostaa paremmalta kuin mun normiääni. Kyllä. Nyt oliko Ruisrokin vika? Mä en tiedä, oliko tämä Ruisrokin vika. Tämä tuli vähän jälkijunassa, mutta kyllä se periaatteessa voisi olla. Niin, kyllä. Meillä oli mahtava jakso Kim Väisäsen kanssa. Saatiin paljon mielenkiintoisia havaintoja ja maatuskademonstraatioita ja vaikka mitä. Puhuttiin tosiaan, Teemu, mistä? Me puhuttiin startup-sijoittamisesta totta kai, ja Kim Väisäseltä tuli ihan loistavia juttuja siihen aiheeseen liittyen. Kyllä, ja ennen kuin jakso pärähtää käyntiin, niin public service announcement, meillä on Skabba vieläkin menossa vuoden loppuun asti, ja siellä on tosiaan ykköselle, jossa se 1000 euroa ja top 10 loistavia palkintoja, voit viedä sun sijoittamisen uudelle levelille. Ja kiitos sijoittaja.fi ja Suomen osakesäästäjät tämän kilpailun mahdollistamisesta. Ja musta tuntuu, että markkina alkaa näyttää vähän siltä, että top 10 on ollut nyt monta viikkoa sama, mutta saattaa olla, että se alkaa vähän myllertää siellä pikkuhiljaa, mutta se nähdään. Tässä on aika monta kuukautta vielä aikaa. Kyllä saa nähdä, että kääntyykö kelkka vihdoinkin joku härkämarkkina sieltä, niin sit saattaisi olla. Kyllä. Hei, mutta sitten meillä on toinen. Mikä, osaanko mä en kuin public service announcement, menikö toi oikein? Just näin, hienosti. Meillä on siis jotkut varmaan huomannut, tai kaikki, ketkä tätä kuuntelee jotain kautta. Mä en tiedä, onko tämä päivittynyt kaikkella. Ainakin Spotifyssa, niin hei, meillä on uusi hieno profiilikuva, ja me halutaan nyt tässä vaiheessa kiittää meidän valokuvaajaa ja editoijaa, eli Iikka Mutasta ja Ikeek Media näistä upeista uusista kuvista. Joo, kiitos. Oli mahtava kuvaussessio. Jos haluatte hyviä kuvia, niin käykää tsekkaa Ikeek Media. Siellä on osaava kaveri. Siellä on todella osaava kaveri. Kyllä. Mutta enimmättä puhetta, hypätään jakson pariin ja katsotaan, että mitä kaikkea ihmeellisyyksiäkin Väisäsellä on tarjota meille. Ja me ollaan saatu taas sijoituskästiin vieras, ja nyt ollaan napattu oikein iso vonkale, eli ilo toivottaa tervetulleeksi sijoituskästiin Kim Väisänen. Sä saat jotenkin tämä mun kesäkondiksi kuulostamaan vieläkin hirveän iso kätsi. Kyllä. No, eihän se kesällä aina paino vähän nousta, kun on epäterveellistä elämäntapaa. Totta kai. Kyllä, kyllä. Hei, Kim, aloitetaanko tämä homma silleen, että jos sä vähän kerrot sun tarinaa, että missä sä oot oikein lähtenyt ja miten sä oot päätynyt tähän pisteeseen, missä nykyään oot? Niin, Groucho Marx sanoi, että hän on omin käsin raivannut tien niin kuin ääriolosuhteista äärimmäiseen kurjuuteen. Vähän samalla tavalla, mutta mä oon tuolta pikkuhiljaa valunut Tuusniemi Outokumpu Joensuun linjalta tänne Helsinkiä tästä hitaassa tahdissa matkalla johonkin eteläiseen Eurooppaan. Mutta siis tausta on oikeastaan tyypillinen tämmöisen startup-sijoittajaksi, että mä olin yrittäjä ja se yrittäminen kannatti. Ja mä päätin silloin sitä jo 2014, että sitä 8 vuotta sitten, kun Plankko myytiin. Plankko oli maailman ykkönen tiedonhävitysohjelmistoissa. Mitäs meitä oli? Ehkä joku 125 henkeä siinä sitten loppuajasta. Ja sitten se myytiin Lontoon pörssiin ja siihen asettiin kylkeen muita firmoja. Ja sitten kun mä lähdin sieltä about 1,5 vuotta myöhemmin pois, niin siinä oli jo yli 200 henkeä. Ja mä päätin silloin, että kun mä lopetin sen duunin, eli ihan yrittäjänä ja työnantajana olemisen duuni, että niin kuin, kyllä startupitkin tulee tästä oman osansa saamaan. Siis siitä exitistä. Ja nyt mulla on portfoliossa yli 30 firmaa, erinäköistä startup-firmaa, johon mä oon sijoittanut yli 90 rahoituskierroksella. Ja sehän kertoisi niin kuin keskimäärin, että mä oon sijoittanut 3 kertaa per firma, mutta ei se pidä paikkaansa, että on firmoja, johon mä oon sijoittanut kerran, ja sitten se on ollut se, mä en ole nähnyt se tulevaisuutta. Ja sitten on sellaisia firmoja, mä oon sijoittanut 6 kertaa.
6 eri kierrosta on suflattu läpi. Ja muutama exitkin on tullut onneksi. Mutta siinä on kuitenkin kiinni oma raha nyt sinne kunnon 8 numeroiden summa startupeissa. Ja ihmiset vähän niin väärin luulee niin startup-skenestä, että se vaan niin menet ja valitset voittajaa ja teet hirveät hillot. Niin, se on hirveän helppoa. Se on hirveän helppoa. Varsinkin nythän esimerkiksi osakemarkkina on hirveän helppoa, että valitset vaan voittajaa ja odottelet, että mitä rahaa ropisee sisään. Mutta siis startup-sijoittaminen on siinä mielessä ihan samanlaista sijoittamista kuin kaikki muukin. Eli se on hajautus. Ja mä oon itse sijoittanut sen lisäksi, että mä oon itse sijoittanut siis yli 30 firmaa, niin mä oon sijoittanut 9 startup-rahastoon. Ja tähän joutuu sitten, no, niitä on eri maissa, Espanjassa ja Baltian maissa ja Ruotsissa ja Suomessa, niin joutuu hirveän tarkkaan raportoimaan, koska paikalliset finanssivalvonnat vaatii sen. Niin mä katsoin tuossa yhden semmoista niinku raporttia. Se on, kun se fundi on niin sanotusti elinkaarsa loppupäässä keskimäärin noin 10 vuotta. On niin kuin fundin runi, ja mä oon mennyt sinne jo 2014 sisään, eli sitä ajetaan niin kuin alas. Niin se aina esitetään se sijoitetun pääoman palautuminen X:inä. Yksi X tarkoittaa, että siihen on laitettu vaikka 100 yksikköä rahaa ja 100 palautuu. Ja mä katson sitten semmoinen, niin kuin siellä tulee hyvät raportit, ja sitten niin kuin katsoin siinä sitten, että miten tämä muuten on mennyt tämä rahasto. Se oli, että 1x, 0x, 0x, eli 0x on se, että on sijoittu rahaa, se on täysin menetetty, alaskirjattu. 0.5x, 0.75x, sitten oli joku 1.5x, 3x, 0x, 0x, ja sitten 23.7x. Sieltä se tuli. Joo, ja se oli niin kuin fundin palauttaja, eli se... Sen tuotto sitten varmaan nyt loppujen lopuksi tulee olemaan 2,5 kertaa suurin piirtein sijoitettu pääoma tulee takaisin. Mäkin olen saanut jo meidän pääomani takaisin sieltä ja vähän päällekin. Mutta se osoittaa sen, vaikka siinä on täysin ammattimaiset ihmiset, jotka on itse ollut yrittäjiä, kerännyt oman rahaston, eli fundia ruvennut sijoittamaan sitä, ne tekee helvetimoisen määrän 0x:iä. Eli se ei tuota mitään, eli se alaskirjaat kokonaan se summa. Ja mitä ei tämä ajatellut sille, että olisi parasta, että sä tekisit, jos ajattelee tämmöistä 10 vuoden rania, niin sä sijoitat firmoja ja sä saisit 3-5x takaisin per firma. Mutta se ei toimi niin. Se toimii niin, että tulee valtavasti nollia, 0.5, 0.75 ja 1x. Ja sitten tulee joku, joka on niin sanottu fundin palauttaja, joka tuo sen rahan takaisin. Ja se on ihan helvetin vaikeaa hommaa. Että mulla nyt tuli just tässä, tätä kun tallennetaan, niin olisiko tässä 10 päivää sitten suurin piirtein, niin tuli exit ja kertoimet selviää sitten tuossa lopullisen kauppasumman yhteydessä. Mutta se on sitten, että sitäkin exitia vastaan niin on hyvin monta, missä ei ole tullut mitään. Niin, varmaan vaatii aika kovaa pötsiä. Joo, se on, se on portfolio siinä, missä muutkin. Että osakepoiminta käytännössä aina häviää indeksille. Hyvin harvat voittaa indeksin tuota. Ja se, että sijoitan rahani yhteen startuppiin ja tuun rikkaaksi, niin good luck. Ei varmasti tule onnistumaan. Joo. Se on se, että mitä sijoittajat on viimeisen 10 vuoden aikana, kun sitä on tutkittu, on tehnyt, niin sijoittaa pienempiä tikettejä, eli pienempiä kertasummia, mutta ne sijoittaa useampiin firmoihin. Okei. Joo. Blankomyynti oli aika suuri varmaan vaihe sun uralla, mutta oliko se vaihe, missä tajusit, että hei, nyt mä olen rikas? Vai oliko se joku tietty vaihe sun elämässä, missä tajusit, että ei hemmetti, että nyt tää rahapuoli elämästä on niin kuin handlattu aika hyvin? Niin, mä ensimmäkin vieressä sanaa rikas, mä puhun mieluummin vaurastumista. Rikastuminen on vähän konnotaatio on semmoinen, että ihminen rikastuu vähän niin kuin vahingossa. Sitten kun mä kirjoitan jonkun verran blogeja ja tilaustekstejä, jotka pyytää, niin pyydettiin kirjoittamaan urheilun ja yrittämisen niin kuin samankaltaisuuksista. Niin se rikastumisen
liittyy semmoinen, että ihminen sattuu vaan nyt olemaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ja sitten siitä tuli varakas. Niin ikävä kyllä se ei mene sille, että menet vaan yhden kerran jonnekin ja sitten tulee varakas, vaan sun pitää olla satoja kertoja väärässä paikassa väärään aikaan. Eli tästä jalkaduunia. Mut totuuden nimissä ennen kuin Blanco myytiin, niin mä muistelin, että viimeiset muutamat vuodet niin olihan mulla kuitenkin satojen tuhansia eurojen tulo. Jos mä ihan väärin muistan, niin olisiko ollut niin kuin pari vuotta ennen myyntiä ehkä 500 000 palkka- ja pääomatulot ja sitä ennen ehkä oliko joku 750 kiloa. Niin kuin kokonaisansiot. Että ei ihan tyhjä tasku ollut. Mut siis mä en ole ikinä kokenut itseäni köyhäksi. Se johtuu siitä, että mä en ole ikinä tuhlannut enemmän kuin mulla on rahaa, vaikka mä olin köyhä opiskelija. Ja se onkin mutta todellinen paradoksi, että Suomen köyhin postinumeroalue hyvin usein on Otaniemi. Kyllä. Että niin kuin Suomen köyhimmät asuu Otaniemen postinumeron alueella. No käytännössähän ne ihmiset on siis muutama vuosi siitä, kun he muuttaa Otaniemestä pois Tutalta valmistuneet tai jostakin, niin he nousee, niin kuin, en tiedä nouseeko suoraan Suomen parhaaseen tulokymmenykseen, mutta ainakin liepeille niin se on semmoinen omanlaisensa paradoksi, että köyhät teippari, rikkaat diplomi-insinöörit. Mut siis no mä opiskelen Tutalla, niin toivottavasti käy samalla tavalla mullekin sit valmistumisen jälkeen. Riippuu, miten sä lusit kakkus ja oot ahkera ja kulut persettä penkissä ja opiskelet. Mutta siis, että mä en ole oikeastaan ikinä kokenut itseni köyhäksi, vaikka mulla on rahaa. Mä en ole koskaan tuhlannut enemmän kuin mulla on. Ja mun mielestä se, mä oon osannut aina sopeuttaa tulot ja menot. Ja kyllä. Se on niin hyvä kyky ihmisen elämässä. Että köyhäksi sä tuut silloin, kun sulla on niin sanotusti enemmän vastuita kuin sulla on rahaa, eli sulla on velkaa. Jep. Mm. Eli sä sanoit, että Blancon kanssa olit oikeassa paikassa oikeassa aikaa, se meni oikein loistavasti, niin mikä nyt sitten on siellä vaakakupin toisella puolella, eli typerin sijoitus, mitä on ikinä tehty? Löytyykö tällaista? Joo, löytyyhän niitä, ja niitä löytyy pitkä litania todella huonoja sijoituksia. Tyhmimmät sijoitukset on se, että toistat samankaltaista virhettä. Että sä et niin kuin opit omista tyhmyyksistä. Ja se on se, että sijoittaminen esimerkiksi pre-revenue-firmoihin, eli firmoissa, joissa ei ole liikevaihto, niin ei ole mun juttu. Et firmalla pitää olla jotakin liikevaihtoa. Silti mä aina time to time, aina joskus aina tulee, että ei, pitäisikö kokeilla tätä pre-revenue-sijoitusta. Ja ihan päin persettä menee. Voin niin kuin luvata sen. Että jos kukaan ei ole vielä, on vain niin ideasta. Ja nyt se on hyvä puoli on itse asiassa tällä hetkellä, kun markkina on niin sanotusti luisussa, niin pikkuhiljaa myös niin kuin startup-puolella valuaatiot tulee tasaantumaan. Että tässä tahtoo olla semmoinen, että on sijoituskästin kaverit, jotka sanoo, että me ruvetaan tämmöistä sijoituskästiä tekemään, ja meillä on PowerPoint-kalvot, niin se arvo oli 3 miljoonaa. Niin, mä toivon, että siitä päästään eroon. Mielestäni kuulostaisi jo hyvältä. Joo, se on hyvä. Mä olisin ostaa 10 pinnaa vaikka. Ja tehdään sille, että ostetaan secondary, eli ei laita firmaa rahaa, kun mä ostan sen teitä. Molemmat saa 150, ja sitten ruvetaan yrittämään. No niin. Yes. On todella hassuja tilanteita tullut tässä viime vuosina, että puhutaan niin sanotusti secondarystä, eli foundereilta ostetaan osakkeita, niin mitä on asettu niin foundereiden osakkeita tyyliin 2-3 vuoden yrittämisen jälkeen? Ja se on niin ihan mun mielestä ihan umpihullua. Mä haluan aina sitä vastaan. Ja sitten siinä, että joo, mutta pitää riskiä hajauttaa. Miten helvetti, jos olet pari vuotta tehnyt duunia niin en ihan hirveästi vielä tarvitse riskiä ruveta hajauttamaan. Kyllä. Ja vaikka hukkaisit elämästä 2 vuotta, jos työura on noin 40 vuotta, se on 5% sun työurasta. So what? Liian moni oli sitä mieltä, että he halusivat yrittämisen ilot ja tulot, mutta yrittämisen riski. Ja mä uskon, että secondarya ostetaan jatkossa vähän ihkeämmin. Ja sitten kun seuraa Crunchbasella, esimerkiksi niitä tulee niin kuin kuukausitilastot, niin toukokuussa sijoitusten niin kuin kokonaisvolyymi, joka oli niin kuin all time high viime vuoden marraskuussa,
Niin, oliko se miinus 46 vai 47%. Että se on kohtuu kylmää kyytiä. Nyt tuli kakkoskvartaalin niin kuin sijoitussummat niin kuin Grand Spacessa, niin ne oli kumminkin pudonnut edellisestä kvartaalista joku 27%. Ja okay. Odottakaa vaan kolmas kvartaalia, niin kylmää kyytiä tulee. Ja se on ihan hyvä omalla tavalla. Päästään niin kuin takaisin tuota normaalimaailmaan. Ja toi mun työkaveri, mä oon Emily Growth Partnersissa sitten niin kuin osa-aikaduunissa. Leikitään BC:tä. No tietysti on se oikea rahasto, että on siinä niin kuin rahakin kerätty. Reilusti toista 100 miljoonaa, niin asiakas ja Riku vaan sanoi hyvin, että niin, yrittäjyys tulee taas muotiin. Ja, mitä se tarkoittaa sitä, että yrittäjähän yrittää pienemmillä resursseilla saada asioita aikaa, olemalla älykkäämpiä, näppärämpi kuin korporaatiot. Ja mä oon ihan samaa mieltä, että yrittäjyys tulee muotiin. Ja sitten mä jatkan itse asiassa Riku hyvää ajatusta omallani vielä paremmalla ajatuksella. Eli moni startup-founderi joutuukin siirtymään pankkiiriroolista yrittäjän rooliin. Kun se pankkiirirooli on sitä, että kun on ollut koko ajan kierroksia tarjolla rahaa, niin ne on polttanut sitä aika huolettomasti, ja ne on ollut enemmän pankkiireitä. Ne on vaan miettinyt, miten me reisataan C-kierros tai D-kierros tai E-kierros tai mikä kierros se sitten on ollutkaan. Ja rahaa on käytetty käytännössä niin kuin korporaatiossa. Itse asiassa startuppien huonot palkat on musta niin kuin ihan helvetin monen vale. Mä näen niin monen startupin palkkoja, mitä siellä maksaa, niin kyllä ne tuommoiseen niin kuin Otanimestä valmistuneen tutalaisen palkkaa saa kyllä aika moni founderi, eikä kovin montaa vuotta tehty duunia. Että korporaatiossa saisi juurnuttaa 10 vuotta, että sä pääset samalle palkkatasolle. No. Mutta hei Kim, ennen kuin, nyt mentiin jo vähän tälleen teknillisesti, tai teknilliseen puoleen, mutta jos esitellään vähän enemmän tätä startup-skeneä ja toimintaa, että moni varmaan ainakin luulee tietävänsä, että mitä nämä startupit tarkoittaa, mutta ei ehkä kuitenkaan niin kuin tiedä, niin mä ajattelin, että jos lähdetään vähän purkamaan ekana tätä startupin ihmeellistä maailmaa ja sitten sen jälkeen mennään siihen vähän syvemmälle, eli miten vaikka startupit eroaa ihan vaan tavallisesta uudesta yrityksestä? Mitä eroa sillä on? Erinomainen kysymys. Startuppeja, jos oikeastaan niin kuin kaksi olennaista erottavaa tekijää niin kuin normaalista perustettavasta yrityksestä on se, että pyritään todella nopeaseen kasvuun, ja toinen on sitten, että käytetään paljon ulkopuolista pääomaa, eli siis kerätään rahaa. Niin startuppien määrä kaikista aloittavista yrityksistä itse asiassa on 1-2%. Eli 99-98% firmoista on ihan normifirmoja. Et joku käy vaikka hieroja kouluja ja rupeaa hierojaksi, tai käy parturikampaaja kouluja ja rupeaa parturikampaajaksi. Se perustaa firma. Sehän ei tarvitse juuri muuta, että sä ottaa hierontapöydän tai saksia ja parturituoli. Tai sitten, että sä oot jossakin muualla duunissa, ja sitten sä otat läppärissä, rupeatkin konsultiksi. Tai että sä oot ohjelmoja, joka tekee oman toiminimen tai oman firman kautta. Niin ne on niitä normaalia yrityksiä. Jos me katsotaan vaikka Fibanin tilastoja, niin me rahoitetaan Fibanin Finnish Business Angel Network, eli enkelisijoitus. Yeah. Jos me sanotaan, että me rahoitetaan vuodessa vaikka 450 aloittavaa firmaa, niin vuodessa kumminkin Suomessa perustetaan, nyt korona-aika itse perustuu yllättävän paljon firmaa, niin noin 30 000 firmaa vuodessa. 30 000 ja 25 000. Niin se tarkoittaa, että 1,5% käytännössä firmoista on niitä startuppeja, jotka ottaa ulkopuolista rahaa ja pyrkii pääsemään niin kuin todella nopeaseen kasvuun. Mutta se on jännä homma, että nämä sanotaan 1-2% välillä nämä startup-firmat, niin ne saa kaikista julkisuudesta lähes 100%. Ne vähintään saa se 99%. Niin kuin siitä, yeah. Mä vihaan sanaa pöhinä ja mä vihaan startup-pöhinä, koska mä oon enemmän niin kuin vanha koulukunnan savupiippimies, että lähdetään yrittämään ja mietitään, mikä lisäarvo me voidaan tuottaa asiakkaalle ja lähdetään sitä kohti menemään. Niin, se on se kaikkein mielenkiintoisin homma, että startupit saa kaiken niin kuin ilmatilan, ne saa lööpit, ne saa klikit, mutta käytännössä sitten kaikista firmoista niin niitä on se 1-2%. Mutta ansaitseeko ne sen niin kuin cloudin, mitä ne saa?
Jos ne on mun startuppeja, niin ehdottomasti, jos ne on joku muu, niin ei. No niin, totta kai. Millainen tämä startupin elinkaari oikein on, että mihin se nyt sitten päättyy, että milloin yhtiö ei ole enää startup? Se on, niin kuin mun mielestä pitäisi enemmän käyttää niin kuin scale up-sanaa, että on startup ja scale up. Että puhutaan firmoista, jotka on 10 vuotta vanhoja, jotka on saanut niin kuin satoja miljoonia rahoitusta, ja niissä on satoja työntekijöitä, ja sitten puhutaan, että hei, tämä on startuppi. Iso startuppi. Ja mä itse asiassa joskus yritin selvittää, kävin katsomassa Harvard Business Reviewsta ja jostakin muualta, että mikä on niin startupin määritelmä, niin mutta yksilitteistä määritelmää ei ole. Mutta siis mä sanoisin, että mä jakasin se kahteen. Suomeksi jos puhutaan, niin meillä on startup ja sitten meillä on kasvuvaiheen yritys. Ja Business Finland, jolla on semmoinen ohjelma kuin nuoret innovatiiviset yritykset, nyt, niin ne on rajannut se siihen, että se on 5 vuotta. Että jos on yli vanhempi kuin 5 vuotta, niin se ei voi päästä sen ohjelman pariin. Ja kyllä mä sanon, että jos on 10 vuotta ura takana, jos puhut startupista, niin se tarkoittaa sitä, että sä oot tehnyt asioita ihan päin persettä. Että sä et ole kasvanut siihen kasvuvaiheen, tai et ole päässyt kasvuvaiheeseen ja firma ei mennyt eteenpäin. Tai sitten se on vaan seksikästä sanoa, että mulla on vielä startuppia. Joo. Vähän enemmän markkinointikikka. Olet sen verran nuorempi, että pyöritte varmaan baareissa, niin te voitte sanoa, että mä oon tässä startup-genessä. Onko se niinku 2000-luvun uusi mediafirma, että se oli tosi seksikästä. Kaikki haluaisi hengailla uusi media muiden kanssa. Joo, mutta seksikkäitä tai ei, niin onko nämä startupit tärkeitä? Kuinka tärkeitä ne on vaikka niinku Suomelle, että näitä on? Joo, toi Mika Maliranta, joka on nykyisen Laboren johtaja, tai vetäjä, miksi sitä sanotaan, niin ja hän on esimerkiksi tutkinut, että miten tärkeää startupit on. Niillä on kyllä kasvava rooli. Kasvava rooli niin kuin, yhteiskunnassa, mutta se PKT-osuus ei ole vielä mikään merkittävä. Älkää hirttäkö joku, jos teidän äidit kuuntelee ja tarkistaa, niin joitakin prosentteja se kumminkin on niin PKT:stä. Mutta siis, että eihän tuommoinen nykyaikainen sellutehas, niin se ei kovin monta ihmistä työllistä, koska se on täysin automatisoitu. Ja sitten kun tehdään SaaS-palvelua, ei tarvitse olla kovinkaan kummonen, niin siinä pitää olla 10 ihmisiä töissä. Koska se on ihan käsityötä. Se ei ole automatisoitavissa. Kyllä. Mutta entä niin kuin innovaation näkökulmasta? Onko ne startupit sitten semmoinen pääinnovaatioiden tuottaja, kun innovaatiothan on ihan hemmetin tärkeitä niin kuin monella eri tavalla yhteiskunnalla? Se on jännä, että kun puhutaan disruptiosta, niin kuin niin kuin markkinamuutoksesta, niin teknologisia disruptioita sä et voi oikein niin kuin suunnitella. Ne tulee yleensä vahingossa. Kehität sydänlääkettä ja tuleekin erektiolääke. Ne on just semmoisia. Tai kehität superliimaa ja tuleekin postitlappuja. Mutta se disruptiohan tulee siitä, että sä teet liiketoimintamallidisruptio. Esimerkiksi hyvä kulunut esimerkki on Dell. Että kun kaikki tietokoneet myytiin aina tukkurille ja tukkuri myy jälleen myy. Asiakkaille oli monta tasoa ja kaikki otti. Siitä välistä sitten Dell rupesikin myymään esimerkiksi Suomeen Irlannin kautta suoraan verkosta. Ja siinä oli, että sitten sä pystyt itse konfaamaan sen koneen ja teki, ja sitten se tuli Suomeen 6 viikkoa myöhemmin. Niin tämä liiketoimintamallidistruptioita pystyy sitten pienet firmat tekemään monesti paljon tehokkaammin. Koska isolla firmalla on, että jos sulla on tämmöinen hyvin perinteinen arvoketju, että on valmistaja, tukkuri ja jälleenmyyjä, niin se on tosi vaikea mennä sanoa, että näin mä haluakaan enää tätä tukkuria tähän, mä myynkin noille jälleenmyyjille suoraan. No se tukkuri suuttuu ja rupeakin edustaa sun kilpailijaa ja vaikeuttaa sun tekemistä. Mutta jos sä lähdet nollasta ja sulla ei ole mitään, niin sanot, että mä en halua tukkuria, enkä mä halua jälleenmyyjä, enkä mä itse halua valmistustakaan, että joku saa mulle valmistaa ja mä myyn suoraan loppuasiakkaalle. Tai sitten sä markkinapaikan pystyy, että sitten sulla ei ole mitään muuta kuin se alusta. Ja sitten taas ollaan tämmöisessä torikauppa-bisneksessä, että torihan toimii siihen asti hyvin, kun siellä on tarpeeksi torikauppia tai tarpeeksi torilläkävijöitä. Jos sieltä puuttuu torilläkävijät, niin ne kauppiaat kanssa siellä pitkään on ja päinvastoin.
Tuetaanko me Suomessa sun mielestä tarpeeksi startuppeja ja onko meillä kehittymisvaraa siinä niin kuin yhteiskunnan tasolla? Siis melkein voisin väittää, että Suomessa hyvät ideat ja ajatukset saa varmasti rahoituksen. Mä niin kuin heitän, että jos joku sanoo, että mä en ole saanut rahoitusta, niin silloin kannattaa katsella vähän peiliä, että mitenkään se sun idea olikaan. No niin, Paperi on sanonut hienosti, että vaikka sä kuinka uskot itseäsi, niin voit silti olla ihan täysin paska. Ja on niin kuin oikeasti olemassa huonoja yrittäjiä, jolle ei vaan yrittäminen sovi. Ja sittenhän voisi lähteä tähän niin kuin yritystukikeskusteluun. Kaikki Suomen keskeiset kilpailijamaat, Ruotsit, Saksat, Hollannit, tukee vähintään samalla tasolla pääsääntöisesti enemmän omia yrityksiä kuin Suomi. Et siinä ei ole niin minkäännäköistä eroa. Ei ole sellaista maata, että hei, me ei millään tavalla yritä tukea meidän yrityselämää. Mutta joo, että kyllä minusta niin sehän on tietysti ollut perinteinen ongelma, oli se, että meillä ei ollut paljon rahastoja, koska ei ollut pääomia. Ja sitten valtio veikkaili voittajia. Nythän on niin näitä fundeja on tullut aika paljon ja se että kymmenkunta vuotta sitten, miten monta fundia oli, tätä rahasta oli Suomessa, jotka teki startup- tai kasvuyritys sijoittamista, jolla oli 100 miljoonaa euroa rahaa. No, eipä juurikaan. En tiedä, onko ollut tasan 10 vuotta sitten yhtä. Nyt varmaan löytyy kymmenkunta. Jaha. Kirkon kellot soi. Joo, his master's voice. Mulle tuli ilmeisesti lähtö. En tiedä, mihin se lähtö tuli. Yrittääkö joku päästä sisään sieltä? Talo on täynnä porukkaa, kyllä joku oven avaa. Joo, ei mitään. Mutta siis että niin kuin se rahoituskapeikko siitä niin kuin kasvuyritysvaiheen niin kuin osalta on poistunut. Joo. On poistunut. Että on paljon rahastoja, sitten on julkista rahaa. Ja, no joo, kyllä me niin kuin Fibanissakin se 50 miljoonaa, jos laitetaan vuodessa startuppeihin. Ja kyllä aika moni startuppi pääsee sitä osalliseksi. Joo. Mä vähän perehdyin tähän startup- ja VC-skeneen ennen tätä jaksoa, ja mä katsoin Kleiner Perkinsin partnerin Randy Komissarin tämmöisen haastattelun, ja sillä oli mielenkiintoinen idea, tai en mä tiedä, oliko se sen idea, mutta sano kuitenkin, että jos liikeidea ei herätä skeptismiä, niin se ei ole tarpeeksi disruptiivinen haastaakseen niitä vallitsevia normeja, eli tavallaan se ei ole tarpeeksi potentiaalinen sijoituskohteeksi, niin onko se samaa mieltä, ja jos oot, niin miten sä tavallaan navigoit tämmöistä ristiriitaa, että parhaat sijoitukset epäilyttää eniten? Jos ei mikään epäilytä, niin ei kannata siis tämähän on semmoista ammattikyynikon hommaa sijoittaminen. Jos mä voin sanoa, että mulle tulee päivässä, sanotaan vaikka tämä kaksi eri tarjousta, että hei sijoita tähän. Mitä sitä tulee vuodessa, työpäiviä 220? No sanotaan heitä, että 500 ideaa tulee. Ja sitten mä sijoitan niistä ehkä 5, niin se on 100. Mutta siis mulla on tähän niinku semmoinen oma kaava, mitä mä oon nyt kehitellyt. Ja siis kun kysyttiin sitä typerintä sijoitusta, niin typerimmät sijoitukset on semmoinen, että mä oon lähtenyt johonkin mukaan, missä ei vaan ole riittävää markkinapotentiaalia, eli markkinakysyntää. Eli se markkina on liian pieni. Heitä vaikka tämmöistä alkoholiton viina, että yhtä pahaa ja tulee hirveä krapula, mutta ei nousu humalaa. Niin sen potentiaalinen markkina aika pieni. Sanasvo Jari oli ainakin ostanut sitä. Joo. Mä katsoin teidänkin haastatteluun, niin puhuttiin joo, siitä. Niin, mä luulen, että se alkoholit ja akvaviitti, niin ei se mikään hitti tuolta tule olemaan. Mutta mun mielestä pitää olla kolme asiaa, mitkä toteutuu. Siis tuohon, mikä se oli, Randy Komissaari. Niin, yksi, se alla oleva markkina pitää olla tarpeeksi suuri. Ja siis VC-puolella puhutaan, että markkina pitää olla 9-numeroinen. Tai siis 910 numeroa. Se pitää olla niin kuin monia satoja miljoonia tai miljardia mieluita. Että on mielekästä sijoittaa sitä vaikka 10 miljoonaa, mikä voi niin kuin VC laittaa. Eli alalla markkina pitää olla tarpeeksi suuri. Sitten mulla on se toinen, että se lisäarvo, mikä tuotetaan, pitää olla aito. Eli joku on halukas maksamaan siitä, että me tehdään jotakin. Yleensä se on, että säästetään kustannuksia tai lisätään tuloja tai tehdään ihmisten elämästä helpompaa. Ja kolmas on sitten se, että se porukka, johon sä sijoitat, niin kyllä ne jollakin tavalla pitää olla ensinnäkin kyvykkäitä, että tuntee, että he enää pystyvät tekemään tämän jutun.
Mut toinen asia on sitten se, että Puitisen Mikko on sanonut Vincentin perusteella, että mulkkujen kanssa ei tehdä töitä. Että se on niin kuin hyvin raskas soutusta, sen mahdollinen tuleva yhteistyö, niin ei siihen kannata lähteä. Että se tekisi töitä vain niin rahaa vuoksi ihmisten kanssa. Sulla on täysin eri arvomaailma tai joku muu tämmöinen suuri konflikti on, niin ei kannata lähteä siihen. Ja sitten monet sanoo, että se on tiimi. Ne tiimi uskovat. Pistä jumalata koripalloilijat pelaa lätkää, niin katsotaan mitä tulee. Vaikka olisi miten hyvät koripalloilijat. Niin mä en ole, mun mielestä se ykkönen on, että pitää olla tarpeeksi suuri markkinapotentiaali. Yeah. Ja sitten kun se toteutuu, niin sitten pitää olla, että onko tämä lisäarvo, mitä tässä yritetään tuottaa niin järkevää. Ja onko joku valmis maksamaan. Ja sitten kolmas on se, että miten ihmisten kanssa olisi kiva tulla, niin kuin, olla jonkunnäköisiä synergioita tai täydentäviä osaamisia. Ja sitten, että sä oikeasti haluat tehdä niiden kanssa töitä. Joo, kyllä toi varmaan tosi tärkeää. Mikä on sitten sun mielestä, puhuttiin vähän tästä VC-toiminnasta ja niille, kelle on nyt ei ole tuttu termi, niin venture capital, eli tämmöiset isot sijoitusyhtiöt, mitkä sijoittaa nimenomaan startuppeihin. Niin onko näillä sun mielestä niin olennainen rooli tässä startup-maailmassa ja mikä niiden rooli siinä oikein on? Tähän kysymykseen, vaikka tätä ei näytetä, mutta tämä tulee TikTokkiin. Tämä voi tulla meidän TikTokkiin. Tämä on se firman lopputulema. Eli firma on kasvanut isoksi, se on listattu, myyty, tai sitten se on vain niin osingontekokoneen, mutta se on päätynyt tähän tilanteeseen. Ja sitten kun me lähdetään tätä purkamaan, niin tämä on tämä, mikä tämän nuken nimi oli, sanotaan nyt vielä, että jengi, ketkä kuuntelee vaan, niin pysyy. Maatuskanukke. Maatuskanukke. Mutta mä nyt näytän tämän, vaikka tämä ei kuulijoille välitykään. On iso maatuskanukke, joka on tämä firma sitten sen loppupäätä. Sanotaan vaikka tämä Voltti tai F-Secure tai joku muu. Mutta se on lähtenyt siitä, että siellä on sisällä yrittäjä, joka on uskonut asiaansa, lähtenyt tekemään juttuja. Se, että tämä pieni nukke kasvaa isoksi firmaksi, se vaatii muutamia juttuja. Ja sitten siellä on siis alkupäässä Friends, Fool and Family, Suomessa Finvera, joka auttaa kasvattamaan tämän pienen nuken seuraavan kokoon. Se on osaamista, pääomaa, neuvoja, apua. Ja sitten jossakin vaiheessa, jos halutaan kasvaa isoksi, niin pääsääntöisesti vaaditaan se WC. Ja se WC antaa bensaa niihin liekkeihin. Tulee komeampi roihu, kasvaa nopeammin, pystyy palkkaamaan ihmisiä. Ja sitten maailmalla on sitten EQT:itä, jotka on tämän kokoisia nukkeja, joita Suomessa ei enää löydy. Eli he voivat laittaa satoja miljoonia firmoihin tai jopa miljardeja. Suomessa ei ole yhtään sellaista rahastoa, joka voisi laittaa vaikka 500 miljoonaa yksittäiseen yritykseen. Ja se WC:n kontribuutio on siis tämä rahoitus, mitä ne antaa näille startupeille. Joo. Me joskus puhutaan smart money, että niin kuin me ollaan älykkäitä ja muuta, niin mä sanon, että ota se, jolta saat eniten rahaa pienimmällä osakkeiden luovutukselle. Yeah. Totuuden nimissä, koska tämä on siis, kun sä meet, varsinkin jos tehdään isoja kierroksia, niin on kierros A ja kierros B ja kierros C, niin se pitäisi olla siten, että tämä A-kierroksen ihmiset pystyy esittelemään sinut B-kierroksen sijoittajille. Ja tämä on aivan täysin ravintoketju. Sellainen ravintoketju, jossa aina pienempi kala tulee isomman kalan syödyksi. Ja tämmöisessä rahoituskontekstissa se pitäisi olla siten, että tämä syötäväksi tuleva kala, vaikka se A-kierroksen, niin heidän pitää pystyä auttamaan B-kierroksen niin kuin kontakteista, järjestelyissä ja muissa. Tämä on todella mielenkiintoinen ketju. Mä sanoisin, että jos tässä on 7 tasoa, niin Suomessa me päästään tasot 1-4 suurin piirtein. Sitten 5, 6 ja 7, niin niitä ei enää suomalaisten rahoilla tehdä. Ai vitsi, tämä oli mielenkiintoinen. Maatuska business-kontekstissa. Joo, mä kävin eduskunnassa loppaamassa tätä ideaa. Mä ajattelin, että ymmärtää parhaiten tämmöisiä konkreettisia asioita. Ja sitä paitsi Venäjä on tällä hetkellä niin pop. Kaikki tykkää Venäjästä. Joo, kyllä. Ajankohtainen esimerkki. Hypätään vähän yleisökysymyksiin. Mä en ole varma, sanoinko mä sulle etukäteen, että näitä tulee, niin kysytään ekana. Instagram ja TikTok-seuraajamme ovat keksineet, että täältä tulee
rakentavia, hyviä ja sitten vähän jotain toisenlaista myös, mutta näitä on kuusi kappaletta kerätty, muistaakseni. Haters gonna hate, mä lähden sen. Just näin. Jep, mikäs meillä on Kevin ensimmäisenä siellä tulos? Joo, meillä on tämmöinen kuin, mitkä ovat mielestäsi nousevimmat uudet innovaatiot sijoitusmielessä? Jos mä tietäisin ne, niin mä pitäisin ne omana tietona ja sijoittaisin ne ja tekisin hirveästi fyrkkaa. Siis on tiettyjä megatrendejä ja tiedän siis startupia, enkelisijoittajia, jotka seuraa hirmu tarkkaa megatrendejä ja sitten yrittää tai sijoittaa megatrendi sisällä moneen firmaan ja toivoo, että joku niistä lähtee lentoon. Että se on se eronpeli. Ne tietää, että jos ne sijoittaa viiteen, niin neljästä tulee nolla todennäköisesti, mutta toivon, että yhdestä tulee 200. Mutta siis mä kieltäydyn antamasta kenellekään veikkaamasta voittajia. Mä lähden tämän sen portfoliona. Mä sijoitan monelle toimialalle. Ja monelle heitäpä nyt muutama megatrendi, niin sitten tämä nyt jää ihan kylmäksi tämä kysyjä. Kyllä mä luulen, että tämmöinen niin megatrendimaine on tämmöinen puheentunnistuksen päälle toteutettavat jutut, mitä on nyt vähän harjoiteltu, niin kuin Sirejä ja Hello Alexa ja muuta. Et puhehan sinänsä olisi hyvä käyttöliittymä moneen juttuun, jos se vaan toimisi. Mä esimerkiksi, mulla on iPhone, mä en saa sitä mitään järkevää tekemään. Siis mä oon yrittänyt ja mä oon googlannut, että parhaat Siri-vinkit, niin mä en vaan sitä niin saa vörkkimään. Mutta esimerkiksi niin johonkin WhatsApp, jos sanelee vaikka lyhyitä tekstejä, niin kyllä se jotenkuten toimii. Joo, mulle Siri ei edes vastaa, kun mä sanon hei Siri, niin sitten sieltä tulee joskus minuutin päästä heisiin. Joo, mutta tyttärellä asennettiin iPad, ja se on se 5 kysymystä, mitä pitää sanoa hei Siri. Se sai niistä 2 toimimaan, ja mun piti tehdä ne 3, ja nyt siis, jos mä sanon hei Siri, niin se on tyttären iPad, joka sitten rupeaa mulle. Mutta siis, että mä luulen, että tuossa on tulevaisuutta. Sitten ennen kuin IT-ala, eli Information Technology, ruvettiin kuulutumaan IT-alaksi, niin se oli ATK, automaattinen tietojen käsittely. Ja mun mielestä niin kun siinä on paljon siinä automaatiosaralla tehtävää, että niin kun automatisoidaan yksinkertaisia tehtäviä ja ehkä vähän monimutkaisempia. Mutta mä siis vierastaisin vaikka tekoälyä, koska monesti se on koneoppimista ja se on tilastotieteen päälle tehtäviä juttuja. Ja kaikkihan me on kokeiltu jonkunnäköistä chattipottia, että yrittänyt saada jonkun helvetin järkevän vastauksen siltä botilta johonkin. Ja sitten se lopulta soitat johonkin valvontanumeroon tai toivot, että joku ihminen tulee siihen chattiin ja sitten se ymmärtää heti, mitä sä yrität saavuttaa. Mm. Mä uskon, että noissa on tulevaisuus, mutta en ole katsonut Kandani Hypercurveissa, että missä kohdalla on menossa, kun siinä on semmoinen, se piirtää, milloin plateau of productivity, että niistä, milloin ennustetaan, että nämä asiat tulee, niin kuin, että ne on oikeassa tuotantokäytössä ja niistä saadaan hyötyä. No niin, okay. Mennään hei seuraavaan kysymykseen. Mä sanon vielä tämän, että kaikki, mikä voidaan tehdä puhelimessa, tullaan tekemään puhelimessa. Mä kävin DVV, eli Digi- ja väestöviraston johtoportaan kanssa tuossa palaverissa, niin he kertovat, että ensi vuoden ekalla kvartaalilla tulee sähköinen henkilökortti. Eli siis tulee sähköiset henkkarit. Ja sehän on aivan loistava, koska se on ollut viimeisen, mitä on puuttunut. Mä sanon, että komittoidutteko tähän, niin sanon, että se on tuotannossa, että he lupaa, että Q1 ensi vuonna. Väitetään, miten kuulijaa se on sitten, että sulla on ne luottokortit, mitä sä et enää pidä lompakossa, ja sitten sulla on vielä henkkarit. Niin sä et tarvii muuta kuin sen puhelimen. Ja jos vielä, sano vielä kolmannen, vaikka en halua megatrendeihin, niin kaikki mikä voidaan muuttaa kuukausimaksulliseksi, muuttuu kuukausimaksulliseksi. Että kun ajelee autolla vaikka, niin näkee, että kuukausimaksulliset autonpesut, että alkaa 19,90 €. Sitten sä maksat kuukausimaksua ja voit käydä vaikka 68 kertaa peseen auto. Tosin BMW oli vienyt tämän vähän liian pitkälle, että mikäli haluat saada tänä aamun Hesarista, että mikäli haluat saada penkin lämmittimen päälle, niin sinun pitää ruveta maksaa kuukausimaksu. Auton penkissä on valmiina ne lämpövastukset, eli pukama grilli kansankielellä, niin istuinlämmityksen, niin sitten sinun pitää maksaa, että saat käyttää sitä. Se on ahneutta ja typeryyttä. Joo, eli kaikestahan on niin kuin AAS, eli as a service. Nyt aluksi oli SaaS, mutta nyt tulee PaaS ja RaaS, ja kaikki on niin kuin joo, AAS. Joo, mäkin olen firmassa, joka on LaaS, Leadership. PaaS, Food,
Food as a service. Kyllä. Olisiko sekin tulevaisuutta? Joo, vaan. Mutta aurinkolaseja ja silmälaseja myydään nyt haasina. Maksat kuukausi. Sitten Arabialla oli tuossa korona-aikaa kampanja, niin myi astioita. Että älä osta astioita, että vähän niin kuin kuukausivuoron. Sitten sä voit vaihtaa niitä. Sitten rupeaa kyllästyttää lautasta, niin otat toista. Noniin. Hei, sitten meidän toinen kuulijakysymys, niin mielipide miljonäärivero. Tämä on nyt ollut vissiin edelliset päivät ihan pinnalla, että aikuisjuttu. No ei tule tapahtumaan. Siis se on varallisuusvero, uudelleenpaluu. Kävin eilen lukemassa ihan mielenkiintoista Vasemmistoliiton sivuilta, ja siinä luki, että on käytössä esimerkiksi, sana esimerkiksi, ja oli maat Norja, Espanja ja Sveitsi. Tiedättekö, missä Euroopan maissa se on käytössä esimerkiksi? Ei missään muissa kuin noissa kolmessa, se on missään puolella. Olen laittanut esimerkiksi sanaa siihen ihan vaan sen takia, kun niitä on tasan. Kuulostaa, että niitä on enemmän. Joo. Kuulostaa, niitä on enemmän. Siis ei se tule, se on ensinnäkin sitten, siitä tulee se, että sitten ihmiset rupeaa kikkailemaan, eli siirtämään omaisuutta jonnekin muualle tai muuttaa muualle asumaan. Vasemmistoliitto on hyvin luova uusissa veroratkaisuissa. Mä toivon, että he käyttäisivät yhtä paljon aikaa ja rahaa siihen, että miettäisivät vaikka, että millä Suomen työllisyysaste saadaan nostettua. Kyllä. Joo, kyllä. Täällä oli murehdittu vielä, että tuleeko vasta aloittaneen sijoittajan reagoida miljonääriveroon, joka on nyt alkanut stressaamaan tästä jo sijoittamisen alkuhetkellä. Sitä ei tule. Sitä ei mikään muu puolue tule tukemaan. Ei tule tapaa. Ei tarvitse ressata. Ei tarvitse. Oli hauskaa, että asunto ei kuulu siihen. Periaatteessa ajattelisiin niin kuin omistuksen neutraliteettia, että sama vero käytännön pitäisi koskea kaikkia ihmisen niin kuin omaisuusluokkia. Niin miksi sitten se talo ei kuulu siihen? Niin. Ihmettelisi hyvin paljon, jos yhtään kukaan muu kannattaisi tällaista juttua. Niin, muistelen, että 71% suomalaisista asuu omistusasunnossa ja Vasemmistoliitonkin veikkaisin äänestäjistä, niin valtaosa asuu kuitenkin sitten loppujen lopuksi omistusasunnossa. Niin se ei ole hirmu suosittua. Että, muistan nähneeni semmoisen verovertailun, että Suomessa on yksi omistamisen vero, joka on alemmalla tasolla kuin Euroopassa keskimäärin. Se on tuo kiinteistövero. Se taas johtuu siitä, kun Suomessa on todella suuri omistusasumisen osuus, paljon suurempi kuin monessa muussa maassa. Se on poliittinen itsemurha. Että jos sä meidät sanoo, että hei, mä muuten haluan kaikille 3% kiinteistöveroa, niin sä voit niin kuin unohtaa poliittiset haaveet. Olitpa missä puolueessa tahansa. Kyllä. Sitten MP Bitcoin, eli mielipide Bitcoin. Pyramidin huijaus on nyt sulanut, hävinnyt, hajonnut. Bitcoinhan perustuu siihen, että niin kuin moni hankkii sitä ja pyrkii puhumaan sen nousuun, koska silloin se oma omaisuuden arvo kasvaa. Minusta on kiva, että pojat, olen tuolla Twitterin puolella käynyt tätä mutapainia kryptomiesten ja naisten kanssa, ja ne aina sanoo, että sä oot idiootti, etkä sä ymmärrä. Se on yleisin, se on hyvä sellainen ad hominem tyyppinen lähtökohta keskustelu, että sä et vaan ymmärrä tätä. No, kaverit saarnas koko ajan, että tämä on kato keskuspankkiriippumaton. Tämä on keskuspankkiriippumaton valuutta. Sitten kun keskuspankit nosti korkoa ja pumppasi vähemmän rahaa markkinoille, Bitcoin romahti. Ei ollut kovin keskuspankkiriippumaton. Kyllä, sama ihan paniikki sielläkin levii. Niin, ja on huomattu aika vahva korrelaatio niin osakemarkkinoiden kanssa, mikä on ehkä se, mitä alun perin sanottiin, että tämä olisi hyvä tavallaan tapa hajauttaa sitä riskiä pois, mutta ei se ehkä sitten olekaan. Niin, jos ostit 70 tonnilla, niin, tai siis ostit Bitcoinia huippuun, niin sun omaisuudesta on hävinnyt 2/3. Mutta pakko haastaa, onko sä oikeasti sitä mieltä, että se on niin kuin pyramidihuijaus? Eikö siinä kuitenkaan hyvä teknologia, potentiaalisia innovaatioita, helpompi tavallaan maksuväline, onko se vähän kehittyy? Eikö siinä ole mitään potentiaalia sun mielestä? Jos puhutaan Bitcoinista, niin se on ihan todella paska, sysipaska, niin kun se transaktio ensinnäkin.
kuluttaa kahden tommosen iPhonein verran romutettavan iPhonein verran niin kuin luonnonvaroja. Se louhiminen on ollut aivan järkyttävä sähkösyöppö. Siinä on hyvin vähän jollakin muulla tekniikalla varmaan tehtynä se krypto niin voisi olla niin kuin vähemmän ympäristö epäystävällinen. Ystävällinen. Siis mä sanon, että miksi mä sanon sitä pyramidihuijaukseksi, on se, että niin moni on ostanut niitä bitcoineja ja on yrittänyt puhua sen arvon puolesta, että se arvo nousisi, koska silloin sen oman omaisuuden arvo nousee. Et siinä mielessä se muistuttaa, mutta ei ole ketään isoa pahaa setää, joka sitten olisi käärinyt hillot ihan niin kuin tässä. Toisaalta kun emme tiedetä loppujen lopuksi ihan täysin varmasti, kuka nyt Bitcoinin on niin kuin kehittänyt, kuka iloinen japanilainen herra se oli, vai oliko se japanilainen ollenkaan, niin voihan siellä jollakin olla aika paljon Bitcoinia, en tiedä siis. Mä vaivaan sillä mieltäni sillä Bitcoinilla, koska mulla se on täysin epärelevantti. Kyllä. Hei, täältä tuli ehkä jakson oleellisin kysymys sitten katsojalta, eli kuvaile yhtiökumppanisi Janne Tervon ulkonäköä 3 adjektiivilla. Mä oon Janne kanssa 20 vuotta sitten erottu yhtiökumppanuudesta aika lailla pyöreästi. Mä en tiedä, miltä hän nykyisin näyttää. Mä oon nähnyt hänet ehkä 10 vuotta sitten. Mikä tämä kysymys oli? Mä en sitten vielä tiedä. Minkä takia tämä kaveri on kysynyt tällaisen? Joku, jolla on lääkkeet loppu. Kyllä. TikTok iskee jälleen. Joo. Ja viimeinen kuvailla kysymys. Kuvailla TikTok-kommentteja 3 adjektiivillä sen sijaan. Niin, kyllä. Viimeinen kysymys. Mikä on Kimbon, viittaa Kim Väisenen sinuun, näkemys nykyisestä markkinasta? Minusta markkina tasaantuu. Se oli kuin sauna. Se oli vähän lämmitetty liian lämpimäksi. Nyt sinne ei enää laiteta puuta niin paljon uunia, ikkunakin on vähän avattu ja nyt se tasautuu. Ja mulla on todella hyvä käyrä niin kuin SaaS-firmojen valuaatioista. Itse asiassa mä voisin tässä, kun se on mulla puhelimessa, niin mä voisin ehkä jopa kaivaa ja mä yritin laittaa sen tuohon. Musta se on niin kuin tervettä omalla tavallaan. Yeah. Täältähän tämä löytyy. Tuossa on niinku varmaan jotenkin näkyy. Näkyy hyvin. Joo, kuten näette, niin ollaan siirrytty SaaS-yhtiöiden valuaatiossa pre-2006 tasolle. Et kun ne kävi tuolla piikissä, että firman valuaatio oli tyyli 15 kertaa se vuosiliikevaihto. Nyt menee pimeäksi ruutu. Nyt mä näytän siitä. Niin, jos se on ollut tuolla piikissä noin 4-15, niin nyt se on 6. Joo. Onko ne mennyt liian halvalle? Säkin puhuit tavallaan tästä AAS-megatrendistä, niin eikö se ole relevantimpi kuin mitä se oli 10-15 vuotta sitten kuitenkin? No joo, mutta siis yksi tuttava mulle vaan muistutti, että muistatko mitä maksettiin Salesforcesta silloin aikoinaan? Versus sen niin kuin liikevaihto. Se oli 2x. Okei. Okay. Että niin kuin tyyliin 10 vuotta sitten. Joo. Se on välillä ollut niin kuin 4-15x. Voiko herätä, niin kuin, ja nyt ei puhuta liikevoitosta, vaan liikevaihdosta. Joo. Että mä muistan ajan, jolloin 12 kertaa liikevoitto oli hyvä firma, hyvä niin kuin valuaatio, eli arvostusfirmalle. Ja sitten se oli 12 kertaa liikevaihto. että voi kysyä, mitä järkeä. Tappiota tekevälle firmalle vielä. Tappiota tekevälle firmalle. Sääli vaan, että en ollut myymässä. Olisi pitänyt olla myyntihousut jalassa tässä viimeisen vuoden ajan. Joo, kyllä. Hattunut myydä firmoja. Mutta ei se mitään. Me otetaan nyt. Tämä on tämmöinen markkinatasapaino löytyy tavalla tai toisella. Joo, kyllä. Olisi pitänyt myydä firmoja, niin tästä voidaan hypätä sun sijoitusstrategiaan. Ja aloitetaan vaikka sille, että sä oot nytkin tässä jakson aikana käyttänyt itsestäsi termiä startup-sijoittaja. Ja mä oon ymmärtänyt, että sä et niin kuin identifioidu bisnesenkeliksi. Joo. Ja mitä eroa niillä on? No, tää on kanssa niin kuin semantiikkaa, mutta monesti bisnesenkeli on myös niin kuin tavalla tai toisella
ei nyt työsuhteessa, mutta tekee töitä firmalle tai firmassa. Esimerkiksi, että auttaa vaikka myynnissä tai auttaa rekrytoinneissa tai miettii tuotekehityksen juttuja. Moni bisnesenkeli laittaa niin sanotusti svettiä. Eli tekee duunia ja voi saada sitä vastaan sitten osakkeita. Ja mä nyt rupesin miettimään, että onko mä missään nyt saamassa svettiä, eli siis osakkeita niin kuin hallitusjäsenyyttä tai tekemäni duunia vastaan. Ehkä siellä joku yksi tai kaksi voi olla siinä 30 semmoista. Mutta mä oon niin kuin startup-sijoittaja, että mä rakennan portfoliota ja mitenkä mä itse asiassa oikeastaan niin kuin kolmella eri tavalla teen firmojen kanssa duunia. Yksi on se, että mä laitan rahaa, enkä missään millään tavalla auta heitä. Mä samalla tavalla kuin mä ostaisin vaikka Nesteen osakkeita, niin en mä nyt Nesteen eteen voi tehdä muuta. Paitsi jos mä oon Nesteen osakkeen omista, niin varmaan kannattaa tankata Nesteellä eikä Shellillä. Kyllä. Shellillä. Eli yksi kolmas on semmoisia, että mä en tee mitään. Yksi kolmas on semmoisia, että mä tulen kutsuttuna paikalle. Eli on joku ongelma, haaste, toivotaan mielipidettä, niin sitten mä menen paikan päälle ja sitten mietitään yhdessä, että miten sitä tehdään. Ja sitten yksi kolmas osa, että näihin kahteen mä tietysti molempiin on sijoittanut rahaa. Ja sitten kolmas on semmoinen, että sieltä on rahaa ja sitten on hallituksessa tai auta muuten. Mutta on niin jos katsoisi, niin on paljon firmoja, joissa mä en ole missään tekemisissä. Että ehkä kerran vuodessa yhtiökokouksessa. Miten sä teet ton päätöksen, että sä oot tai et ole tekemisissä? Onko se niin kuin... Jos firma on vaikka hyvässä jamassa, niin sä koet, että sä voit vaan antaa sen olla, vai niin kuin sijoitatko sä edes muihin kuin firmoihin, mitkä on hyvässä jamassa? No eihän siis, tämä ei ole sosiaalityötä, että ei pidä sijoittaa firmoja, jotka niin kuin tekee persnettoa. Tai siis, että ei ole hyväntekeväisyystyötä. Hyväntekeväisyys tehdään jollakin muulla tavalla kuin firmoihin sijoittamalla. Mutta joskus ne firmat tekee itse, että ne huomaa, että ei tästä jatkaista mitään apua. Ja on myös semmoisia, että joissakin mä yritän pitää semmoista, että 5 vuotta on absoluuttinen maksimi, että mä oon niin kuin hallituksessa tai muuten. On tietysti joitakin poikkeuksia siihen, mutta siis, että, sitten mä vaikka itse sanon, että joo, että mä en ole käytössä hallitukseen, mä jätän tänne. Mutta sitten joskus voi käydä pyydettynä paikalla. Mutta sitten on niitä firmaa, joilla ei tarvitse rahaa ja laitetaan paljon aikaa. Miten sä nyt sit alun perin löydät näitä sun uusia startup-sijoituskohteita? Täältä on tämmöisiä nuoria innokkaita miehiä, niin maailma on täynnä nuoria innokkaita miehiä ja naisia, jotka kyllä muistaa ottaa yhteyttä. Ja niin sulla oli totta kai jo 500 konneksia. Jos ennen kuin aloitettiin tämä, niin katsoin vaan, että mitäs viestejä on tullut. Niin, että heikin. Varmaankin, olet varmaankin parhaillaan kesäloman vietossa, mutta tulihan XX Oyn startup-yrityksen ainoasta sähköpostitse 6.7. sinulle sitten henkilö. Siis ne lähettää mulle dekkejä ja sitten soittaa perään ja lähettää viestejä. Ja mä sanon, että jos aiot reisata startupin rahaa, niin älä tee heinäkuussa. Hyvä vinkki. Joo, en mä tuolle kaverit tule mitään vastaamaan. No, all right. Mä itse asiassa laitoin... Jätit sä itsekin sitten noita sijoituskohteita? Vai onko se pelkästään näin? No, jos on tarpeeksi startup-sijoitusrahaa, niin on kuin kaunis nainen Ruotsin laiva risteily viimeisten hitaiden aikana. Ei tarvitse kuin seisoo, niin kyllä tulee tarjokkaita. En mä niitä enää itse hirveästi etsi, enkä mä soita jollekin, että hei se tarpeet rahaa. Mutta sitten me ollaan semmoisia, joiden kanssa mä yhdessä teen sijoituksia. Eli sillataan. Joku sanoo, että hei Kim, lähde tähän mukaan. Ja se on semmoisia niin sanotusti 50 sijoituksia tulee tehtyä paljon. Joku sanoo, että hei, tästä puuttuu 50 tästä kierroksesta. Sitten kysyt, ketä tässä on mukana. Sitten ne selittää, että tässä on nämä tyypit, ja mä arvostan niitä tyyppejä. No okei, nämä voi tulla 50. Ja sitten kun niillä rahat loppu tai ne hakee seuraavaa kierrosta, niin sitten mä teen päätökset, jatkanko mä sitä. Ja sitten voi olla, että seuraavalla kierroksessa mä laitan 200. Kyllä. Onko sulla innokkita lempisektoreita? Varmaan startuppia löytyy monesta eri toimialasta, ja sä oot kertonut jostain... Tekoälystä ja augmented reality, ja mä en niistä niinku semmoista hypealoista, niin mä en vaan syty. Joo.
Niissä on hyvin vähän vielä tällä hetkellä niin kuin onnistumisia. Ja sitten kun siihen tulee se hype, niin sitten se valuaatio karkaa. Että jos saa semmoista ATK-maailman sähkö, ATK-maailman savupiipputeollisuutta, niin ne onko hyviä. Niin kuin B2B-ohjelmistotuotteet, niin kyllä me suurin piirtein tiedä, miten niitä pitää kehittää ja myydä ja mikä logiikka niissä on. Eli ei pöhinää. Yritän välttää pöhinää. Mikä se sitten on se sun lopullinen prosessi tähän, että mihin startuppeihin sä päädyt? Että onko sulla joku framework siinä analyysissä? Se on se kolme, että pitää olla riittävä suuri markkina, pitää olla riittävä lisäarvo ja pitää pitää niistä ihmisistä tai pitää niitä ihmisiä kyvykkäinä. Se on niin tärkeä, mutta viime kädessä jokainen sijoituspäätös tähän intuitiolla. Sä et voi niin Excelin laittaa 68 attribuuttia ja kyllä ei, ja sitten sä vastaat, niin mä oon siis intuitio tekee sun puolesta päätöksiä. Niin tota mä mietin, että niin, kun sä tavallaan sijoitat niin kuin pörssi, tai kun me sijoitetaan pörssiyhtiöihin, niin meillä on ihan jäätävä määrä dataa niin kuin kymmeniltä vuosilta taaksepäin tilinpäätöksiä ja kaiken maailman laskelmat ja analyysit. Niin kuin eihän startupeissa ole tommosia, niin miten sä revit sen datan vai onko se sitten tavallaan vaan sillä tietynlaisella gut feelingillä? Se on gut feeling, että niin kuin, tulisiko tästä jotakin. Joo. Ja sitten se on vähän, että tämä on myös semmoinen, niin kuin, kuten sanottu, että tämä siltaaminen, että jos on hyvät siltaajat, joiden kanssa on niin kuin, joskus tehnyt jotakin onnistumisia, niiden kanssa on niin kuin, mukava tehdä sitten. Ja esimerkiksi tuossa yhdessä firmassa on niin sitten, siinä on ne kaveri, josta mä tyylistä tykkään, niin sanoin, että hänellä on ulkomainen firma, tuutko tähän mukaan? Niin mä sanoin, että joo, voinpa tullakin. Siinä oli oikeastaan se. Poikkeuksena siinä tapauksessa mä kyllä juttelin molempien perustajien kanssa ja tuotekehitysjohtajan. Kannattaisi aina kannattaisi katsoa se tuote. Näyttääkö se yhtään semmoiselta, että sitä joku voisi ostaa, tuote tai palvelu. Joo. Käytkö sitten sitä tasetta ja kassavirtalaskelmaa vielä niin kuin backcheckinä läpi siellä vai? Siellä kasessahan ei ole mitään ja kaikki tuottaa helvetisi tapio. Niin se retrospekti, että se katsoo taaksepäin taseen juttuja, niin ei se kyllä mihinkään vie. Pitää katsoa eteenpäin. Joo, niin. Kyllä. Se on varmaan aika vaikeeta ja sen takia siellä sunkin rahasto se oli se 0x, ja sitten oli 23x. Startuppeihin on mahdollista sijoittaa eri vaiheissa, ja tätä on tullut vähän tässä jakson aikana käytyä, mutta pystyykö se niin kuin tunnistaa semmoiset tyypilliset startupin vaiheet, ja onko se joku tietty kohta, missä halutaan aina, niin kuin, tai onko se joku paras aika mennä startuppiin mukaan? Joo, mä luulen, että mulla paras aika on niin kuin mennä, että se firman valuaatio, eli se yrityksen arvo on joitakin miljoonia, ja sillä on jo asiakkaita. Että se pre-revenue, eli ei ole vielä liikevaihto, niin ei ole mun juttu. Että mun tosi vaikea. Mä, kuten sanottu, että mikä on typerin sijoitus, niin aina välillä teen niitä. Sitten mä aina tajuan, että miksi mä nyt meninkin taas tähän. Että eikä mä ole oppinut mitään. Kumminkin kohta 10 vuotta tehnyt tätä päätyökseen. Kyllä jossakin vaiheessa, että jos... Mulla tänä vuonna joka tapauksessa tulee menemään 100 rahoituskierrosta läpi. Tai siis mä oon ollut tämän vuoden loppuun mennessä vähintään 100 rahoituskierroksella. Eli me puhutaan tiketeistä ammattislangit, laitetaan tiketti. Jos mä nyt tehnyt yli 90 tikettiä jonkun verran, niin mä tiedän, että vuoden lopussa mä oon tehnyt yli 100 tikettiä. Niin pitäisi oppia se, että älä mene pre-revenue-firmoihin, ne on täysin harpa onne, että haluaako joku niistä maksaa. Mutta se, että firmalla on jo jonkun verran liikevaihtoa ja jonkun verran asiakkaita, niin mä luulen, että musta on silloin eniten apua. Eli monesko rahoituskierros se sitten yleensä on? Mä luulen, että jos ajatellaan tätä nukkeen, ja se oli se pieni nukke, oli siellä se me, myself and I, niin kyllä siinä pitäisi olla tehtynä friends, fool and family ja ehkä enkelikierros. Mä katson, että mä oon startup-sijoittajana enkeleistä yhden tason ylöspäin, koska jos katsotaan enkelidataa, niin enkeli laittaa keskimäärin noin 20 000 ja kierroksen keskimäärin kokoon 200 000 näin niin pyöreästi. Yeah. Pyöreästi mä voin olla sitten seuraavalla kierroksella, että mä laitan vaikka sen 150-200 000. Yeah. Tässä on itse asiassa se, on se jännä homma, että kun näistä valuaatioista tulee aina puhuttua, mutta mä oon nyt parissa kohteessa puhunut valuaatio ylemmäksi, kun ne yrittäjät ei ole ymmärtänyt.
Niin mä sanoin, että toi on liian alhainen totevalu, että mä voin olla mukana, mutta tätä pitää nostaa. Sitten on mennyt muille, jotka on lupautunut sijoittamaan, että nyt se Kim sanoi, että tätä pitää valuaatiota nostaa. Ja ne on silti ollut mukana. Et mä joskus luin neuvottelutaidon kirjasta, että niin kuin ihmisen tietämättömyyttä ei saa käyttää hyväksi. Se on hyvä periaate. Se on ihan reilu idea. Eli sä oot maksanut sitten, onko sä itsekin maksanut tarkoituksella enemmän kuin mitä olisi ollut? Joo, mä sanonut vaikka, että nostakaa 30% valuaatiota. Okay. Ja sitten ne on joutunut mennä niille, joilta ne on aikaisemmin saanut niin kuin lupauksen, niin mennä takaisin ja sanoa, että kyllä tämä kierros tulee, mutta me saadaan toikin jätkä kaljupäinen hulikaanin mukaan, mutta se vaatii, että tämä valuaatio on korkeampi. No niin, all right. Se on hyvä, että sitten oikeasti tulee mietittyä sitä yrityksen parasta siinä. Joo, ja sitä paitsi, että jos ne omistajat dilutoituu alkuvaiheessa hirveästi, niin sitten näin lopussa omistaa niin kuin bottilaiset niin kuin prosentin kymmenyksiä. Olkoonkin, että ne prosentin kymmenykset ja prosentit oli aika arvokkaita prosentteja, mutta voltteja tulee, niin kuin, jos sanotaan, että 30 000 firmaa vuodessa, niin ehkä 1/30 000. Kyllä. Siellä on muutamia aiveneita ja erilaisia jotain, mutta ei niin ihan hirveätä määrää. Joo. Tuossa osakesijoittamisessa ei ihan hirveän usein tehdä sillä lailla, että ost voi nostaa, mutta vaan kalliimmalla, niin onko jotain käytännöllisiä vinkkejä sitten, että miten startup-sijoittamisen oppeja voi soveltaa osakesijoittamiseen? Onko siellä mitään, mitä kannattaa ottaa? Vähän sijoita siis, hyvin vähän sijoitan siis suoraan osakkeisiin, ja mä itse myin kaikki osakkeet tuossa viime vuoden loppupuolella, kun mä olin varma, että sota syttyi, ja oli muuten kerrankin ajatus oikealla kohdalla. Meneekö putkeen? Se meni kyllä putkeen. Se meni hyvin. Tosin mä sain sitten joku 270 tonnia lisäveroja, kun mä en tajunnut maksaa täydentää. Tuli sitten vähän pataan siinäkin mielessä. Mutta sitten se, mikä mä aina silloin tällöin ostan jonkun yrityksen osakkeita, jonka mä huomaan, että se on vaan niinku sentimentti on sitä vastaan, se on alihinnoiteltu. Ne on niinku ollut tämmöisiä outokumpuja ja nokioita. Mä oon katsonut, että mitkä on niinku analyytikkojen suositushinnat. Ja sanotaan, että Nokia suositushinta oli vaikka 5 €. Niin kuin lähes kaikki analyytikset sanoivat, että 5 € on Nokia oikein. Ja sitten se treidasi jossakin 3 €. Sitten mä ostan niitä muutamalla 100 000. Yeah. Sillä se kartano Volvo ostettiin sitten Nokialla. Ai vitsi. Kumpi tuottaa sun mielestä paremmin? Kumpi tuottaa sun mielestä paremmin, tämä startup ja villi länsi vai sitten osakesijoittaminen? Mun mielestä kaikki järkevät ihmiset tekisivät vain indeksisijoittamista osakkeisiin. Okei. Okay. Tämä on huonoa mainosta meille, kun me puhutaan osakkeiden poimimisesta, niin kenenkään kannattaa enää kuunnella sijoituskästi, jos kaikki voi sijoittaa indeksiin. Mä ymmärrän. Sellainen hieno sanonta, että ihminen tulee, jokainen tulee uskostaan autuaaksi. Ja se on vaan se, että uskovaiset yleensä ei muista sitten ihan kaikkia asioita. Ne muistaa ne voitot siinä osakepoiminnassa, mutta ne unohtaa iloisesti ne tappiot. Ja se on se juttu. Mutta mä sanoisin näin, että niin kun olipa startupissa tai osakkeessa, niin kyllä hajautus, yliajan hajautus, toimialojen välillä hajautus ja yritysten välillä hajautus, niin kyllä se on järkevää toimintaa. Joo, kyllä. Tämä startup-gamehan on vielä vähän next level siitä, että varmaan siellä se suuri, niin kuin vielä isompi osa sitten kuitenkin hävii lopulta, jos lähtee. Joo, on todella vaikeaa siis osakemarkkinoille. Mitä Suomessa on pörssiyrityksiä mennyt konkkaan viimeisen 10-15 vuoden aikana? Onko niitä 2 suurin piirtein? Ei hirveän monta. Niitä ei montaa ole siis. Siis ihan muutamia. Oliko Elkotek muuten pörssifirma silloin, kun se meni konkkaan? Taisi olla. En osaa kyllä sanoa. Onko eri sukupolvien yrityksiä kuin mitä Teemo ja minä ollaan? Joo, mutta siis niitä ei montaa mennyt. Julkisen pörssifirman arvostuksen niin nollautunut, että se menee 1x0x on todella harvinaista, mutta se voi kyllä laskea todella voimakkaasti. Eikö Nokiakin on ollut joskus aikoinaan 63 huipussa tai 65 ja sitten se oli 2. Niin silloin se on tosi kallis verrattu, joo. Ne on sitä niin kuin 98% tyyli hävinnyt. Mutta startupissa niitä nollia tulee paljon enemmän, mutta jos sä hajotat se oikein, niin sitten sä voit saada sen 30x tai 50x. Ja mä kuuntelin semmoista
todella kuuluisa, tekee vaan fintechia, lontoolainen startup-sijoittaja, niin se selitti sitten semmoiselle pienelle porukalle, että joo, hän sanoi single digit and double digit, niin kuin, että, eli niin kuin, kero on nollasta, niin kuin, single digit on 0-9, sitten double digit on niin kuin, 10-99, sanotaan, että I have some triple digit, eli sä oot laittanut yhden yksikön, se on tullut vähintään 100, niin sanotaan, että however, I do not have any niin kuin four digit, eli ei ollut semmoista, joka on tullut 1000-kertaisesti. Mutta tuli tuossa vastaan tyyppi, joka oli sijoittanut tuonne yhteen virolaisen startuppiin, niin sillä oli 4000x. Oho, herra jestas. Ja ajatelkaa, että jos sä laittamaan 10 000 euroa, niin se, että se on 4000x, niin sulla, se on ihan valtavasti rahaa. Kyllä. Että osakkeessa sä et voi saada 4000x:ää. Eli Berkshire Hathaway olisi ollut mukana jostain 60-luvulta. Joo, mutta siis se, että sä saat niinku todella lyhyessä ajassa tuommoisia valtavia niin, kerroja. Niin, lyhyessä ajassa jo ilman muuta. Että 60-luvusta on kumminkin nyt, mitä sitä on 60 vuotta. Joo, ja me ei oltu silloin olemassa, että me ei oltaisi voitu siihen sijoittaa, niin ei olisi toiminut. Jos rupesin miettimään, että olette varmaan syntynyt ihan 90-luvun lopussa, oletan. Melkein. Vuosituhannen vaihteessa, 2000 ollaan molemmat siinä. No, mä ajattelin, että olette joko joku 99-98, tai voi olla jopa 2000. Joo, kyllä. Mutta se vaan niin osoittaa, että siitäkin on kumminkin 2060 vuodesta, 60-luvusta on 40 vuotta. Kyllä. Jep. Jakso alkaa lähestyä valitettavasti loppua pikkuhiljaa, ja meillä on yleensä tässä loppuvaiheessa aina chance meidän vierailla vähän niin sanotusti plugata niiden omia projekteja, eli onko sulla, jos on kirjaa tulosta ja uutta saippua testaamista menossa tai mitä ikinä onkaan, niin anna kuulua, missä sä näytö kuulut nykyään? No syksyllä ajattelin ruveta kirjoittamaan kirjan Suomen historian huonommista päätöksistä. Okei. Mä oon tullut tämmöisen lupauksen. Mä oon siis kirjoittanut tähän mennessä 4 tietokirjaa ja eikö se vanha sanota, että ei 4 ilman 5. Ja vähän haluaisin siihen kirjoituskaverin, että se olisi mukavampi kirjoittaa kimpassa. Mulla saattaa olla joku liidi, mutta jos jotakuta kiinnostaa tulla kirjoittamaan kirja Suomen huonoimmista päätöksistä, niin tervetuloa. No niin, toivottavasti täältä löytyy joku. Eiköhän. Ei missä muuten säilytät sun saippuoita? Joo, nyt saippuot on vertailla, nyt ei tarvitse enää vertailla. Filippeen Lavender on paras käsisaippua, mitä maailmasta löytyy. Okei, pitää laittaa. Mä vertailin ne kaikki. Aini 10 eri käsisaippua. No joo. Onko kirjalla vielä nimeä? Niin, sä vaan, että Suomen historian huonommat päätökset. Alright. Sitten kun tulee, niin kaikki meidän kuuntelijat ottaa sen lukuun, niin tästä oli jotain hyötyä tästä vierailusta sulle. Ostakaa kirjoja, älkää kuunnelko, koska kirjailija ei saa sitä kuuntelusta mitään. Että jos kirja ostetaan, niin sä saat siitä joku, sanotaan vaikka 4 euroa. Sitten kun se kuunnellaan, niin se on tyyli 50 senttiä. Että sä saat niin kuin 8 kuuntelua vastaan tyyli yhtä lukua tai yhtä niin kuin fyysiä. Siinä on kyllä liiketoimintamalli. Mä en tiedä, miten BookBeat tekee fyrkkaa, mutta ei saa ainakaan se kirjailija siinä tee. Joo, all right. Mutta laittaa muistit. Joo, pitää. Mutta kiitoskin älyttömästi vierailusta. Opittiin paljon startup-sijoittamisesta ja vaikka mistä tämä oli meille ilo ja kunnia saada sinut tänne vieraaksi. Se oli mun ilo olla täällä. Muistakaa, hajautus. Ei mitään muuta. Kyllä. Kiitoksia paljon. Kiitos. Näihin sanoihin. Kiitos. Hei. Moi.